Tervetuloa vaan taas hei kaikille ja tervetuloa uuden SSO-videon pariin. Nyt hei, ikäväkseni joudun heti alkuun sanomaan, että tässä videossa ei osteta yhtään hevosta. Mä tiedän, että tää video kertoo Appaloosien päivityksestä, mutta mulla ei ole rahaa ostaa niitä. So, se esittely tulee ensi viikolla. Koska silloin mä saan palkan ja sitten mä saan ostettua SC:tä sen verran, että mä saan ostettua sekä sen Appaloosan että uudet halterit, joka on Appaloosa Exclusive. Mutta me käydään nyt tällä viikolla katselemassa noita Appaloosia kuitenkin. Ja katsotaan vähän niiden animaatioita sun muuta, silleen idle-animaatioita siis. Ensimmäinen Appaloosa löytyy Fort Pintasta, joka on siis kaikille saatavilla. Mä en tosiaan tiedä, että kuka on missäkin. Mä näin esittelyvideon näistä ja mä rakastuin. Joten ensi viikolla todellakin tulee esittelyvideo. Okei, tää on nyt täällä. Joo. No tää on semmonen, mitä mä en itse halunnut edes, so it's fine. Näillä on erilaisia näitä harjatyylejä. Tässä on esimerkiksi tää irokeesiharja niin näytetty. Ei oo hänellä mitään. Mut niille saa semmosia pieniä tupsuja, niin odotan sitä innolla. Haluan laittaa tupsuja minun hepoille. Sitten Stevellä on loput, joten mennään sitten Steve's Form. Eli täällä. Meillä on tällainen. Yes. Se näyttää ihan ok britiltä. Kuulemma kun vaihtelee tätä harjaa, niin tää muuttuu, että tässä on enemmän näitä valkoista. Mikä on vähän tyhmä, mutta näin. Tää on se, minkä mä haluan, ja mikä todennäköisesti kaikki haluaa. Tämä kyseinen kaveri tässä. Tämän minä ostan ensi viikolla. Tää on supernätti. Mä tykkään tästä niinku vaaleesta läikikkyydestä. Ja silloin siniset silmät. Mä en edes tiennyt noiden silmien väriä. Mä en edes kattonut sitä siitä videolta, että minkä väriset silmät. But I still love it. Sitten meillä on ihan perus Appaloosa. Mikä tarkoitan perus Appaloosalla sitä, mitä kaikki tietää. Jos sanotaan Appaloosa, niin kaikki tietää, että se on Pepi Pitkä, tuossa on hevonen. Niin tää on tää perus. Perus mustavalko Appaloosa. It's okay. Silläkin on siniset silmät. Mutta se on ihan ok. Mutta mä tykkään enemmän tästä. Tää on niinku semmonen paljon kivempi, niin mä ostan tämän ensi viikolla. Sitten meillä on täällä kaksi. Meillä on tämmönen Rudiko ja Rautias. Nää itse asiassa molemmat ihan ok kivoja. Tuollakin on... Onko sillä kaksi värisiä vai onko mä vaan väärin? Ah. Tietysti voisin tehdä esimerkiksi tälleen, mutta kun minä olen tyhmä, niin enhän minä tuollaista tajua. On sillä... Silloin molemmat silmät samanväriset, okei. Okay. Kun mä kuulin, että jollakin näistä on eri väriset silmät, so... Wonder who? Avasimut? Avas silmät sinne. Joo, okei. Okay. Täällä on nämä eri väriset silmät. Okei. Okay. Joo. Näistä mä kyllä niinku oikeasti otan tuon tuosta. Ensi viikolla sitten. Näille tosiaan voi ostaa erilaisia harjoja. Ja siellä on semmosia, missä saat otsalle semmoset pienen rusetin. Tai semmosen niinku, että siinä on vaan pompula. Ja sitten tuon hännälle saa semmoselle pikkupompulalle. Niin mä varmaan semmosen teen sit siitä. Mutta siitä katsotaan sitä tarkemmin ensi viikolla vähän niitä harjoja sun muuta. Näillä Appaloosilla on tota,
me jäi lukemaan vaan juttu. Mutta näillä on siis erilainen niinku gate. Mä nyt en ole varma suomennoksesta, mutta gate on kuitenkin se englanninkielinen nimitys. Varmasti joku sen korjaa. Mä tiedän, että te korjaatte mulle aina kaikki, jos mä sanon jotain väärin. Niin tää on aina vähän semmoista, että mä en haluaisi tehdä virheitä, ja sit kun mä luen kommentteja, ja sit mua ottaa vaan pään, että mä olen tehnyt taas virheen, koska te kommentoitte aika ärhäkästi, jos minä sanon jotain väärin. Mut joo, se menee samalla lailla kuin esimerkiksi toi issikka laitetaan tölttiin, elikkä kun hevonen kävelee ja se painaa shiftiä, niin sit se nostaa sen gatein. Ja se on tämmönen erikoinen sitten, mikä Appaloosilla on. Tai niinku näitä Jorvikin Appaloosilla on. The Appaloos breeder of Jorvik cultivate this rare gate priced by Nishprish. En mä osaa lausua tätä. And rants hands alike. And call it Apple Ample. Okei. Okay. Sounds interesting. Sitten tosiaan noista harjatyyleistä, niin näillä on tosiaan niinku toi Appaloosan Messy Mohawk, joka on niinku tää ihan perus, niin niillä on 4 ihan perus main stylea, ja niistä siis on tämmönen kuin Roached Mohawk, Compassion Buds and Braids. Niin katsotaan, että mikä sitten on. Ja näiden lisäksi pystyy ostamaan sitten 3 erilaista extra main-styyliä, mutta me katsotaan tosiaan niitä tarkemmin ensi viikolla, että mitä kaikki pystyy, koska mä en pysty vielä ostamaan ensi viikolla osta. Mä nyt pyritän painottaa sitä, tällä videolla ei nähdä yhtään hevosta, niin kuin siis uutta hevosta mun alla. Oli hauska vitsi. Niin, joo, ensi viikolla sitten. Sitten me katsotaan tarkemmin myöskin näitä uusia näitä, koska mä en pysty esi katselemaan niitä tällä hevosella. Mutta tuli uudet tämmöiset halterit, rope halters nimenomaan. Ja tässä on niinku kuva siitä, mä voin heittää sen tähän näin, mutta mä en oikein tiedä. Tää on vähän, se näyttää tosi semmoiset, mä saatan ostaa semmoisen ST-paketin, jossa tulee näitä haltereita, koska mä haluaisin niitä. Mutta mä en oikein tiedä, miten noi ohjat on tossa. Mua häiritsee niin paljon, että siinä on tommonen typerä semmonen niinkun kulma. Se ei tuu suoraan, sille ei luonnollisesti, vaan se menee eka ylös ja sitten alas. Niin kuin se tekee kaikissa suurin piirtein. Olikohan ne nyt nää? Joo. Mut tässä on tämmönen, tähän tulee kulma. Mut kun se on suoraan tässä suun pielessä se kulma, niin mua niin häiritsee, että mistä se on kiinni, kun mä en näe tuota valkosta vasten, niin mun pitää katsoa sitä ensi viikolla sitten, että mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa. Mut joo, niitäkin katsotaan ensi viikolla tarkemmin. Voi olla, että en osta, voi olla, että ostan. We will see next week. Koska voi olla hyvinkin, että mä otan semmoisen SC-paketin, missä on noita haltereita valmiiksi, jolloin mä saan sen ilmaiseksi. Tai no, ilmaiseksi, maksanhan mä siitä oikeat rahaa, mut silti. Mut joo, tää oli vähän, I know, tylsä video. Mutta ei voi mitään, aina ei voi tulla kaikenlaisia niin kuin kivoja juttuja videoilla. Tää on, nää nimenomaan, nämä mun videot on päivitysvideoita. Nää kertoo tästä keskiviikon päivityksestä, mitä tänne on tullut. JNE. Ja valitettavasti mulla ei ole aina välttämättä rahaa ostaa näitä hevosia, joten me nähdään sitten ensi viikolla näiden kanssa. Myös ensi viikolla Marley saa päivityksen, eli me nyt katsotaan sitten toi Marleyn päivitys samalla näiden tänne Appaloosin selästä. Joo, mutta sitä oikeasti sitä odotellaan, koska tää nyt, tää Silverkledin on niinku muuten päivitetty, mutta sitten täällä on tää Marley, niin oot vähän silleen, että se niinku erottuu tästä, kun menee näin. Aini mä oon unohtanut. Siis mulle sanottiin silloin, että niin tämähän päivitty kanssa. Tätä ei koskaan mainittu missään. Mä oon huomannut sen vasta niin just sit jossakin kohtaa. Niin kuin käynyt katsomassa sen vasta jossakin kohtaa. Niin en oo näyttänyt sitä koskaan videolla, mutta toi on siisti kans. Mut siis kun
kattoo tässä, tässä on niinku Silvergladen kylä ja tuolla on Marleau. Se näyttää niin out of place, niinku tuolla. Mutta noin seuraavan viikon päivitys keskittyy siis tosiaan Marleun ulkonäönsä, tai niinku tähän uuteen ulkonäköön. Sitten sitä seuraavalla viikolla tulee uusi kilpailu, JNE, joten me keskitytään hetken aikaa tänne Marleun seudulle sitten näissä videoissakin. Mut joo, ei me kuulkaas hei sen kumpempaa. Mä varmaan rupeen tästä kuvailemaan lisää lukulauantai-videoita, joten me nähdään sitten niittenkin parissa. Mut joo, eipä kuulkaas hei mitään kuin, että mitä sen enempää kuin, että me nähdään ensi viikolla ensi videoiden parissa. Se olisi sitten morjesta!